Terve, terve. Tänään me pelaamme GTA:ta. Juu. Joo, eli... Joo. Nyt olemme kaupungissa. Joo, ihan perussettiä täällä vaan. Ihmiset ei huomaa mitään. Mut joo, todellakin, että... Ehotelkaa, mitä voisi tulla. Mulla on mielessä semmonen let's play. Mä en oo ihan varma. No niin, mä ryöstän autoja lähemään. Joo, eli... Sori. Tässä kuollaan tosta yksi käsi pelkästään. Tai niin, ei yhtä kättä kuin yksi, niin. Ja en mä ehkä ostan kameraa pidikkeen. No ihan varma vielä. Mut pistäkää ehdotuksia, niin. Et mitä mä teen, let's playtä, autojen duunaamista vai niinku ihan perusoleskelu. Siis GTA:ssa, kertokaa vaan. Ja voitte tietenkin laittaa mitä muutakin te haluatte. Mulla käy ihan mitä vaan. Joo. Ja mä teen 10 tilaa spesiaalin. Elikkä pistäkää tilatkaa siis kanavaa. Pistäkää tykkäykset videolla. Niin jossain videoissa saattaa olla ehkä mulla kuvaaja. Mitä asuu Salossa, niin juu. Mulla on kuvaaja jossain videoissa. Mä en ole ihan varma. No, suurin osa on ehkä kuvaaja. Joo. Elikkäs. Tää on tämmönen matskuvideo. Mut... Pistäkää, alamme tekee blogi, ihan mitä vaan. Minest. Ja laittakaa kommentteihin tietenkin, että niin, mistä te haluatte, että mä teen. Se, joka on saanut eniten ääniä, niin mä alan tekemään siitä. Mut GTA on nyt tässä alus. Tulee parempaa kuvanlaatuista, kun mä saan kuvaajan tänne. Joo, no voi hemmetti. Pitäis lähteä. Oo, tuolla on hieno auto. Sairaan hieno. Joo, eli mulla on auto vähän rikkyy. Ja rekkari uudelleen. Joo, eli kertokaa. Niin, mitä te haluatte. Jos ette ole kattonut vielä aiemmia videoita, niin katsokaa, tilatkaa, pistäkää tykkäykset ja kommentoikaa, oliko hyvä vai huono video. Juu, eli 10 tilaajan spesiaali tulee. Jos mä saan 10 tilaajaa, tähän mä varmaan lopettelen. Moikka moi!